Katsokaas, kuka tuolta tulee. Kukas sinä olet? Minä olen Olavi. Jaha, minä olen Liisa ja tuossa vieressäni tuo pitkäkorvainen on Maaniskuun Rusakko. Sitten seuraavana on Murmeli, joka on valitettavasti nukahtanut, ja Hattu Hassinen. Me oltiin tässä juuri kyselemässä arvotuksia. Tiedätkö, mitä yhteistä on kirjoituspöydällä ja korpilla? Että ne kummatkin alkavat koolla. Aika fiksu poika vai mitä? Tiedätkö sinä mitä arvotuksia? Kyllä tiedän. No? Mikä on punainen ja löytyy puusta? Jouluomena? Ihan hyvä vastaus, mutta minulla se onkin nyt punainen birch, joka sekoilee. Mikä ihme birdsi? Angry Birds. Mikä se semmoinen Angry Birds on? Yksi pelihahmo. Oho. No Ani, kello alkaa olla jo paljon ja mun pitää nyt lähteä, että mä ehdin vielä seikkailla. Okei, heippa, oli hauska tavata. Kukakohan tuolla kuorsaa? Viisainta olla ehkä herättämättä häntä. Eräältä pihalta Olavi löysi 2 poikaa, jotka olivat varsin jännittävissä puuhissa. Mihin kummaan he noita turilaita oikein keräävät, Olavi ihmetteli. Pian se hänelle selvisi.